Ei, nyt mä oon alkanut, että nyt meni jo niinku semmoiset, että mä en voi tällaista kuvitella itse ollenkaan. Että miten mä nyt voin mennä sanomaan mun silloiselle poikaistalle, että joo, nyt sitten mennään naimisiin, että ei, vaikka voisit jäädä leskeksi tässä aika pian, niin nyt pitäisi mennä naimisiin. Ja siinä vaiheessa mä aloin nauraa ihan hirveästi. Mä naurattiin ihan kauheasti ja sitten mä yhtäkkiä huomasin, että se kuolemanpelko on hävinnyt. Seuraavana aamuna mä menin sairaalaan ja mulla alettiin heti sitten tosi ahkerat nämä tutkimukset. Ja ensimmäinen oli tietenkin, että kuvataan tietyt alueet. Ja siinä jo melkein, yleensä mulla on jo tullut sellainen rutiini, että melkein mä näen siinä, että jos sairaalanpäät alkaa juoksee ja hätääntyy hirveästi, mä tiedän, että okei, sit siellä on jotain tosi pahaa, mitä ne löytää. Mutta sitten mä menin sinne sairaalaan ja sitten mä mietin aamulla sitten vielä, että mitä mä silloin yöllä oikein kuulin, että onkohan se totta, että onko mä kuvitellut vaan kaiken. Sitten mä menin sinne tutkimuspöydälle ja sitten yhtäkkiä mä sanoin, että ei ole mitään, ei täällä ole mitään. Sitten mä lähtin vielä sairaalaan, ei ole missään mitään, nekin varmaan vähän katsoi, että onkohan toi nyt varmaan nyt tosi ahdistunut, että kun se vaan nauraskelee. No sitten kävi näin, että mä sain sitten olla terveenä tämän toisen syövänkin jälkeen vielä. Mutta mun syöpäni uusiutui vielä toisen kerran, kun sitten se oli se 3. kerta. Silloin mulla oli tämmöinen tilanne, että mä olin lupautunut tekemään ison museonäyttelyn, semmoisen valohoitonäyttelyn tuonne Turun Väinö Aaltosen taidemuseoon. Se on semmoinen upea iso huoneistosali, joka on todella korkea. Se on melkein korkeampi kuin tämä kirkkosali ja pidempi. Ja mä olin varannut sen tämmöisen valoteokselle ja sitten kesken kaiken mä sairastuin uudelleen. Sitten mun mies on Jaakko Niemelä aikoinaan tehnyt tuohon museon ison oman näyttelyn. Hän tuntee sen tilaa ja tunsi ne ihmiset. Ja me ei oikeastaan voitu silloin, että mä en voinut enää peruakaan, se oli niin lähellä se näyttely. Mä olin todella ahdistunut, että mulla aloitettiin nopeasti hoidot ja mä en tiesi, että mä en jaksa. Ja sitten me sovittiin niin, että mun miehen kanssa me alettiin tehdä yhteistyötä. Et me ollaan aina oltu sellainen läheisiä ja puhuttu paljon taiteesta, että hän tekee myös valoteoksia ja on valostunut kiinnostunut. Tästä valossa me päätettiin tehdä yhdessä se työ ihan kokonaan. Sitten me tehtiin tämmöinen teos, joka nimeksi tuli Taivaskone. Ja se oikeastaan on vaan tämmöinen seinä. Se näyttää paljon hienommalle teknisenä, mutta se oikeastaan on lastenvalennus seinä, missä on reikiä. Ja siellä takana on videotykki, joka projisoidaan noiden reikien läpi. Ja siellä videossa liikkuu sellainen animaatio, joka me ollaan suunniteltu, joka liikuttaa tuota valoa. Että se on sellainen liikkuva rytmikäs liike. Ja sitten sinne tulee myös tälleen, että jos tässä on niin vaikka valkoista valoa tosi paljon, niin sitten välillä se voi olla näin pimeä ja sitten sieltä tulee vaan vähän valoa tai punaista valoa. Se on hyvin sellainen niin nopea-tempoinen ja sellainen tykittävä. Jos ihmiset kävelee niin täällä valopuolella, ne ei pääse näkemään ollenkaan sitä tuon puolesta. Me kutsuttiin tätä, että tämä on tämän puolinen ja se seinän takana on tuon puolinen. Ja ihmiset on tämän puolella, he joutuu kulkemaan tuon tilan läpi, niin ne valot tulee ihmisiin. Monet koki sen aika pelottavana, koska ne valot tulee suoraan sun vartaloon. Sitten taas lapset esimerkiksi koki sen niin, että ne juoksi siellä, söi niitä valokeiloja ja hyppi siellä. Ja ne ei niitä pelottanut ollenkaan. Mutta sitten tässä oli sellainen jännä juttu, että Taivaskone niin oli ehkä ensimmäinen työ, missä mä niinku ihan tietoisesti päätin, koska silloin mä olin todella sairas. Ja se oli päällimmäisenä mun mielessä oli se, että nyt on 3. syöpä, että mikä tilanne nyt sitten onkaan, mitä me tästä selviää. Niin. Sitten me päätettiin mun miehen kanssa, kun hänellä oli näinä vuosina myös sellainen tilanne, että hän kuoli monia läheisiä sukulaisia ja perheenjäseniä yllättäen. Niin kun se kuolema oli koko ajan meidän elämässä monta vuotta. Niin sitten me päätettiin, että tässä työssä niin tehdään niin semmoinen, että kokeillaan, että tietoisesti pystyttäisiin niin lähestymään tätä aihetta, joka on meille niin pelottava, mutta toisaalta niin läheinen. Ja sitten tavallaan lähdettiin siitä sellaista tunteesta liikkeelle, että mikä se on se tuntematon, mikä se on se pelottava, mikä on siellä sen rajan toisella puolella, mitä kohden me sitten mennään. Ja tavallaan mä lähestyin sitä omaa kuolemanpelkoa tässä työssä. Ja sitten tässä oli semmoinen kiinnostava asia, että silloin kun mä näin niitä, tai aina kun mä pelkäsin sitä kuolemaa vuosia aikaisemmin, mulla oli ollut semmoinen näky, että vaikka lennän avaruuteen tai johonkin, niin mulle aina se kuolema oli ikään kuin
jollain lailla niin kuin musta aukko tai reikä. Ja mulla oli joskus sellaisia ajatuksia, että mä yritin niin kuin piirtää esimerkiksi sellaista mustaa reikää, että jos mä niin pystyisin jotenkin käsittelemään sitä. Mutta aina silloin mä tuli semmoinen, että mä en uskalla niin katsoa sinne, että mitä siellä reijässä on tai mitä siellä toisella puolella on. Mutta tässä työssä mä niin eka kertaa uskalsin. Ja sitten jälkeenpäin niin mulle tuli mieleen semmoinen asia, että aika jännä, että tämän työn kautta niin se reikä ei ollutkaan enää pimeä ja musta, vaan sieltä tulikin valo. Ja sitten mun mies kutsuttiin tämän vuotta 2006 tekemään Anttiloiden kesänäyttely. Ja siinä oli tämmöinen hieno vanha ullakko, jossa on tommonen katto, missä on paljon reikiä. Ihan siis tällainen luonnonvalo tulee läpi katto. Ja siellä oli sillä tavalla, että jos oli aurinkoinen ja se oli vähän pölyä, niin sieltä tuli itsestään tällaisen niin säteitä. Tuossa näkyy yksi säte. Että sieltä tuli ihan itsestään semmoiset, kun aurinko teki semmoisia ihmeellisiä säteitä. Ja sitten mä mietin sen mun miehen, joka katsoi sitä tilaa, hänet suunnitelmasta näyttelyä. Ja sitten se on paljon tämmöisiä valtarakenteita, kaikki nämä kattorakenteet. Ja sitten se oli valmiiksi tuolla päässä, just nämä valtarakenteet. Sitten niin keksittiin, että miten se tekisi sillä tavalla, että hän vaan rakentaisi tämmöisiä lautaseiniä niin väliin pari. Ja sitten hän vie tuonne toisen päähän, se oli oikeasti ikkuna, eli sinne mistä luonnonvalo tulee. Se on todella kirkkaan valo. Ja sitten se valo tulee kaikki niiden lautaseinien läpi, se liikkuu sieltä moottorin kanssa. Ja sitten sinne tulee se valtavat valoviivat. Ja sitten täällä oli myös usvaa, niin kuin siinä taivaskoneessakin, että ei ne valon muuten piirry siihen ilman se on usvaa. Ja tässä oli myös usvaa, ja sitten se piirti tavallaan niin valokuun käytännön. Ja se oli tavallaan hyvin samanlainen kuin se taivaskone, että siinä on sellainen tunne, että sä kävelet jotain kirkasta kohti, joka on kuitenkin salaisuus. Ja se on melkein niin kirkas, että sä et voi katsoa sitä. Ja tässä oli vielä niin, että tämä tila oli tosi pitkä. Se ensimmäinen huone oli tosi pitkä, ja sitten kävelee sellaisessa käytävissä eteenpäin. Sitten tulee toinen huone, sitten kävelee vielä eteenpäin. Ja sitten tulee viimeisen huoneeseen, ja siellä oli enää olkia lattialla. Sitten siinä vaiheessa, kun se heiluu sen valon, niin sieltä tuli sanoa, että sieltä menee tajua. Tässä on sitten, kun katsottiin niin siellä toisesta suunnasta päin, kaikkialle tuli tämmöisiä pieniä valopisteitä seiniin. Ja nämä kaikki liikkuu. Että voitte kuvitella, että siellä menee niin ihan se tuntuu sen tasapainokin jo vähän heittämään. Tämä oli mun mielityö, mutta sitten meillä alkoi mennä vähän niin kuin sekaisin nämä, koska me puhutaan niin paljon näin teoksista. Niin esimerkiksi tähän hänet kutsuttiin, sitten välillä hän sanoi, että se on hänen näyttelystä, välillä mä olin kanssa mukana. Ne alkoi mennä vähän niin kuin sekaisin ja tavallaan näiden vuosien jälkeen mä alettiin vähän enemmän tekemään yhteistyötä. Ja mun niin kuin osuus on enemmän ollut sit se, että mä en enää pysty sitoutumaan yksin isoihin näyttelyihin, enkä jaksa. Nyt tavallaan me keskustellaan, jota mun mies ikään kuin sitten toteuttaa. Sitten samoihin aikoihin meillä oli tällainen, että kun meillä oli kutsunäyttely tuolla Tukholmassa ja hän halusi jatkaa tätä tämmöistä valoteemaa siinä mielessä, että sieltä jonkun reijän seinän läpi tulee valoja. Tässä on tämmöinen teos, että nimi on Genesis Unfinished. Ja se on tämmöinen työ, että nyt me ollaan sen teoksen niin toisella puolella. Se on semmoinen musta seinä, joka jakaa sun näyttelyn tilan. Ja sen seinän sisällä on niin kuin sapuilla leikattu. Se on reikäinen se seinä ja musta. Sitten se on sapuilla leikattu Unfinished. Ja sitten kun tuolla toisella puolella taas on video, joka heijastaa erilaisia asioita, se valo tulee läpi, se liikkuu tuossa, niin siinä valon usvaan tulee niin kuin vaan sanat Unfinished. Ne liikkuu siellä ilmassa. Ja sitten toiselta puolelta, niin tässä näkyy vielä, että se valo tulee niin kuin semmoisena, tavallaan, että on tämmöisenä pienempinä säteillä seinän läpi. Ja toisella puolella siellä on sitten tällainen, että siellä on niinku tuossa luomiskertomuksesta tämmöinen, tämä oli englannin kielellä, kun se oli Ruotsissa ja sitten se oli Japanissa. Se on niinku toi luomiskertomus valuu niinku teksteinä alaspäin. Ja sitten siinä on välillä tuollaista vähän niinku häiriötä. Se on välillä vähän tuollainen niinku sadetta tai tuollaista häiriötä, että se ei ihan tarpeen. Sitten se taas valuu, ja tekstit vaan niinku valuu. Samalla kun ne valuu, ne liikuttaa niitä kirjaimisia toisella puolella. Sitten nämä kuvat on nyt samasta teoksesta, joka variaatio on samalla kun Jaska teki Tukholmaa, niin mä olin sitten jo silloin Japanissa tekemässä pienen galleriatilaan tuolla Tokiossa sitä samaa teosta.
Ja sitten se olikin, niin kuin mittakaava muuttui aivan erilaiseksi. Se tehtiin niin, että se heijastettiin se valuva, se video kameran seinään. Ja sitten mulla oli tämmöinen pienoismalli, jota olen tutkinut. Yleensä Jaakko tekee aina pienoismallit kaikista tiloista. Sitten vielä kun oli Japanista näyttänyt, mä oon etukäteen suunniteltu se niin, että meillä oli pienoismalleja ja mietittiin valmiiksi. Ja sitten mä menin Japaniin toteuttaa sitä ja sitten hänen meni tuolla perässä. Sitten kävikin niin, että siellä vähän oli asiat erilainen. Sitten me päätettiin, että tehtiin tästä pienoismallista yksi osa sitä näyttelyä. Muutettiin tavallaan sitä koko konseptia. Sitten meillä on niin sanotaan, että on sellainen pieni maailma ja sitten on se iso maailma ja ne on niin sisäkkäin. Ja sitten kun Jaska tuli paikalle, niin sitten loppuksi viimeisenä yönä hän niin poltti Sitten me tehtiin vielä niin, että Jaska lähetti Tukholmasta tuossa sateen ja ukkosen ääniä. Et me tehtiin siihen sitten semmoinen äänimaailma, että siellä niin satoi ja ukkosti ja sitten oli tällainen palana. Se oli niin tuli ja vesi, mitkä taas japanilaiskulttuurissa niin myös temppeleissä käy tutkimassa, niin heille ne on niin kaksi sellaista niin jumaluuden perussymboliikkaa buddhalaisuudessa. Niin törmää joka puolella tuli ja vesi. Sitten oli sellainen erilainen näyttelytila myös senkin takia, eli se osittain inspiroi tuohon meidän uuteen tapaan tehdä tuo teos, että siinä on näyttelytila, joka vieressä on ulkotilan niin sanottu vettä. Tämä puoli tässä on ulkotilaa, ja tuolla ylhäällä sanottu vettä. Ja sitten mä tein sillä lailla, että kun mä olin sen viikon siellä ennen Jaskaa, että hän tuli paikalle, mä ostin sellaista japanilaista paperia. Miksi se sanotaan? Se on hyvin hieno tämmöistä silkkipaperia, joka on sellaista, että kun se sataa vesi, niin se pikkuhiljaa syö se paperi. Ne oli ihan eriä, ja kun mä olin kirjoittanut niitä otteita sieltä luonnoskertomuksesta, mä olin kirjoittanut ne niin siihen isoon kokoisen paperia. Sitten oli sellainen vedessä, kun se sataminen leviska. Niin kaikki nämä reijät, sitten kun ne näyttö oli viikon näyttöisesti, reijät syntyi siitä, että se satoi niin paljon, että söi sen, että riitti sen teksti. Ja sitten oli näin, että siellä ulkona oli tämmöinen haperoituva teksti ja sitten siellä sisällä oli toinen sakava teksti. Se oli musta tosi runollinen, hieno tila. Oliko se niinkö riisipaperia? Joo, just riisipaperia. Sitten mä menisin tämmöisen, että tavallaan miten mulla ja meillä se työaskentelu on edennyt on sillä tavalla, että me ollaan tehty viime vuosina aika paljon isoja kutsukilpailuja. Tässä esimerkiksi me kutsuttiin tämmöisen Vaasan sisäsataman ideakilpailun arkkitehti